Minä tervehdin nyt teitä ainutlaatuisessa suomen kielen keskusteluklubin iltamasta. Ja tässä mun uusia ystäviä ja suomen kielen harrastajia. Jotkut ovat meidän klubilaisia ja jotkut ovat tulleet nyt tähän tilaisuuteen ehkä ensimmäisen kerran, mutta toivottavasti нахдан мёс энси курса. Я приветствую всех с очень приятной встречи, которая прошла в маленьком кафе, и здесь собрались любители финского языка. Я надеюсь, мы с ними скоро подружимся и будем рады новым встречам. Kiitos paljon. Ja tässä nyt voitte kuunnella, tämä on saako kääntyä nyt? Okei. Tämä on retropop-bändi. Meidän mielestämme paljon mielenkiintoisemmin kuin kääriä, eikö niin? Hyvä on.